Näilläkin me mennessä. Joo, okei. Ne on vähän tiukkaa, mutta ei se olla sataa silleen. Ei. Tää on edelleen. Käy. Se on vähän vettä. Ihanaa olla. Siis, vaikka tää sää on vähän tällainen tuulinen, niin tää on kuitenkin niinku tosi ihanaa tällainen niinku raikastavaa ja... Niin. Kieltämättä. Vähän tummat pilvet. Niin mut... Ei ne oo kyllä mä nää... Ei, tällaiset pilvet ei ikinä saada. Me tunnet sen täällä. Niin me tunnetaan se täällä. Kyllä. Tuntuu. Ei tule sade. Niin. Ei. Ei. Niin muu. Miten se joka puolella? Täällä alkaa pimeää vähän. Niin täällä on vähän tällainen synkkä. Pitäisikö meidän alkaa lähteä kotiin jo pikkuhiljaa tää? No, jos vähän Ne. ollaan tässä vähän aikaa. Mikä suorita? Mikä? Kuuliks sä sen? Ei nyt. Ei nyt. Kuulitko? Niin. Älä nyt Mitäs se on? älä panikoin. Kato, mikä tuolla? Oi vittu! Täällä on jotain tosi outoa meneillään! Täällä on jotain mielistä! Mun silmät räp! Kiva halailla, se on niin. Ei vittua! On täällä metässä. Pelottavaa. Nyt tulee joku. Hirivara! On täällä. Oo ihan panikissa. Jo lopeta se. Silloin se kuvaa.